Jälleen kerran lämpimästi tervetuloa projekti Nappatuurin ajankohtaiseen D6. Eli ideanahan on tuttuun tapaan tarkastella erilaisia roolipelaamiseen ja peliskeneen liittyviä asioita hieman vaihtuvilla kokoonpanoilla. Ja näkökulman laajentamiseksi me tuodaan välillä myös erikoisvieraita. Erikoisvierasta puheen ollen, meillä tällä kertaa on mukana, nyt muuten kiertää pahasti taas jostakin. Erikoisvierasta puheen Yritetäänpä saada kierto haltuun. Yes. Erikoisvierasta puheen ollen, meillä tällä kertaa on mukana myös yhteiskuntapolitiikan opiskelija, roolipelaaja ja myös Jyväskylän LARP Factory-aktiivi Tanja Lehto. Tervetuloa, Tanja. Moi, terve. Tai niin, kiitos. Tervetuloa myös meille. Vanhoja tuttujakin meillä täällä on, vaikka flunssakato onkin osaan syönyt. Eli meillä on täällä Ronja ja Mäksy, Noppaturi Dungeon World-pelistä. Moi. Tervetuloa. Hellurei. Kiitos. Ja minä Tanja täällä tuttuun tapaan näiden sankareiden takapiruna ja kätyrinä. Joo, kuten aina, Noppaturi mahdollistaa Etelä-Suomen rooli- ja strategiapeliyhdistys ESERSPY ry. Ja tietenkin tuttuun tapaan te katsojat, joilta me otetaan taas tosi mielellään kysymyksiä ja kommentteja vastaan lähetyksen aikana sen jälkeen. Varsinkin, koska me ollaan tänään vähän vajaalla miehityksellä, niin me otetaan mielellämme eriäviä mielipiteitä vastaan. Ja tämän lähetyksen on tarkoitus kestää noin tunnin ajan. Me otettiin tänään aiheeksi valta ja valtapelit roolipeleissä, koska jos nyt joltakulta on mennyt ohi, niin meillähän on tänään Suomessa presidentin vaalit, eli valta tulee vaihtumaan pian tässä maassa. Ja tällä inspiraatiolla lähdettiin sitten liikkeelle. Voitaisiin oikeastaan aloitella sillä, että kun meillä on tämä aihe valtapelit, niin miten te oikeastaan käsitätte, mitä valtapelit oikeastaan on roolipelikontekstissa? Mitä ajatuksia teillä tulee mieleen, kun te ajattelette valtapelejä? Ja kuten aina, me voidaan ajatella roolipelejä tosiaan laajana kenttänä, eli sekä pöytäpelejä, larppeja, freeformeja, mistä puhuttiin Artun kanssa aikaisemmin ja kaikkea tällaista. Oliko siellä on käsi pystyssä Ronjalla? No mä voin vaikka aloittaa. Valtapeleistä mulla on semmoinen käsitys, ja nyt disclaimer, mulla ei oikeastaan ole valtapeleistä muuta kokemusta kuin larppien kautta, mutta larppikonteksteissa mä mieltäisin valtapelaamisen siis sellaiseksi pelaamiseksi, missä pelaaja ei välttämättä se hahmo, vaan se pelaaja haalii sille hahmolleen hirveästi valtaa sen pelin aikana. Se on mun käsitys siitä. Joo, eli tämä niin kuin vallassa nousu pelin aikana. Mm. Joo, tuleeko muuta mieleen ihmisillä? Joo, Mäksyllä on mulla, jotain? Jos mullakaan ei ole kokemusta valtapeleistä hirveästi, se mitä mulla vähän on, niin on kampanja, jossa me yritettiin nostaa meidän kuningaskuntaa jälleen elävien kirjoihin kaukaisesta historiasta. Niin mun kokemus valtapeleistä sen puoleen on sellainen tavallaan poliittinen peli, jossa ei olla välttämättä niin vahvasti sillä semmoisella henkilökohtaisella, me ollaan sankareita tehtävällä, vaan tehdään se isompia siirtoja, että meillä nyt on tässä 100 sotilasta, mitä me tehdään näillä 100 sotilaalla, mihin me laitetaan niitä menemään ja näin edespäin. Et mulle, mä koen sen aika pitkälti niin kuin valtapelinä. Tietenkin on sitten sellaista yksilöllistä valtapeliä, mitä esimerkiksi roolipeleissä helposti tapahtuu, että ryhmän sisälle tulee tietty sellainen hierarkia, että ketkä on vallassa siinä ryhmässä ja näin edespäin. Joo, eli se on vähän niin kuin enemmän jopa se hallintaa sitten ja ehkä semmoista niin kuin vallan säilyttämistä enemmän kuin, niin kuin valtaa tavoittelua mahdollisesti. Tuleeko Tanjalla mieleen mitään ajatuksia? Joo, no jos niin kuin tolle yhteiskuntatieteellisesti ajattelee, niin se, että mikä on valtaa, niin riippuu tietenkin vähän siitä, että mitä vallan määritelmää käytetään, mutta ei mennä siihen. Et tietenkin on ihan se, että ainahan ne hahmot toimii jonkinlaisessa maailmassa ja kontekstissa ja yhteiskunnassa, oli se historiallinen tai mikä tahansa, tai kuinka vaikka se on joku pienikin kyläyhteisö, niin siellä on olemassa aina joku valtarakenne. Että se, että kuinka tietoisesti sitä pelataan, niin on eri asia, mutta yleensä
ellei kukaan niistä pelaajista ole kuningas, niin aina joku muu on kuningas. Ja sitten jollain tavalla sitä valtasuhdetta pelataan aina. Aina ei olla itse välttämättä siinä korkeimmassa valta-asemassa, mutta jollain tavalla siinä valtasuhteiden verkostossa pitää yleensä toimia. Joo. Kyllä vain. Tykkäättekö te itse tavallaan pelata semmoisia pelejä, missä tätä niin kuin valtasuhteiden verkostoa tavallaan korostetaan ja tuodaan esille? Vai onko semmoinen asia, mitä mieluummin skippaatte? Tai jätätte sinne taustalle? Mitä Maxio on mieltä? Mä lämpen enemmän silleen, että on joku henkilökohtainen syy. Me ollaan sankareita, me seikkaillaan. Tietysti se syy voi olla se, että ollaan velkaa kuninkaalle tai jotain muuta vastaavaa, mikä luo siihen henkilökohtaisen syyn, että joku kuningas esimerkiksi antaa käskyn tehdä jotain. Mutta mun on kaikkein helpoin päästä sisään hahmoon, joka tekee henkilökohtaista tehtävää sen sijaan, että se tulisi jonkun vallan kautta. Ja mun on vaikea myös päästä sisään hahmoon, joka ei ole itse tekemässä sitä henkilökohtaista tehtävää, vaan tekee niitä isoja suurpiirteisiä päätöksiä. Eli mä en ihan hirveästi lämpeä valtapelille, koska mä en niin päästä sisään niihin. Joo. All right. Muita ajatuksia tästä? No itse ainakin silloin, kun johdan peliä, niin siihen vähän joutuukin kiinnittää huomiota siinä vaiheessa, kun luo sitä maailmaa. Tällä hetkellä pelataan Changeling the Lost-kampanjaa, jossa se niin kun Changelingien tai vaihdokkaiden tämmöisten World of Darknessin systeemissä semmoisten keijumaailmassa vierailleiden olentojen, niille on tosi iso juttu ne tittelit ja ne semmoiset niin kun valtakoukerokhumeluurit, ehkä vähän samaan sävyyn kuin vampyyreille, toki vähän eri tavalla. Niin sit sitä tulee mietittyä, että kuka nyt on missäkin roolissa ja missä suhteessa ne on toisiinsa. Mä en tiedä ollenkaan, että miten se sitten niin kuin mun pelaajille näyttäytyy, mutta kyllä mä laitan myös mun niin kuin vallanpitäjät käyttämään valtaa väärin, käyttämään niin kuin, vaikka jos niillä on jotain voimakasta magiaa, niin millä tavalla ne sitä käyttää, käyttääkö ne sitä aina oikein vai käyttääkö ne sitä väärin, minkälaisia sellaisia moraalisia ratkaisuja ne tekee. Ja ne on tietenkin aina sitä tärkeämpiä ja traagisempia, mitä korkeimmassa valta-asemassa se hahmo on. Ihan totta. Onko Ronjalla jotain ajatuksia? Tykkäätkö pelata tällaisia? On se mielenkiintoista pelata kampanjassa, jossa se vallan haaliminen on käytännössä se, mitä siinä pelkästään tehdään. Että meillä oli tämmöinen World of Darkness vampirepelikerro, joka käytännössä perustui ihan vaan siihen, että minä ja se meidän ryhmä haalittiin alliansseja, haalittiin resursseja, haalittiin kaikenlaista, jotta me päästäisiin niin kuin nousemaan siinä vampyyriyhteiskunnassa, mikä siellä oli. Ja oli se mielenkiintoista, koska niin, silloin saa oikeastaan testata myös niin kuin omia kykyjään niiden resurssien käytössä ja sen vallan käytössä, niin millä lailla sä käytät sitä sun valtaa, mitä sä teet sillä. Käytätkö sitä moraalisesti, käytätkö sitä, jotta sä voit tehdä itsesi eteen pelkästään asioita, vai mitä sä sillä teet? Kyllä mä sanoisin, että mä tykkään, siitä. Joo, tässä tulikin jo vähän näitä, että tavallaan mikä tekee niistä tyylisiä pelata Maxin mielestä, ja mikä toisaalta voi tehdä mielenkiintoisia pelata, jos se tavallaan draaman mahdollisuudet, mitä siinä on sitten toisaalta itsensä haastaminen. Niin ne on kyllä. Tuleeko muita tavallaan syitä mieleen, että miksi valtapelit toisaalta niin kuin ei kiinnostaisi ihmisiä, toisaalta kiinnostaisi ihmisiä roolipeleissä? Siinähän tulikin toisaalta jo aika mukavasti kysymyksiä mieleen. Ja ehkä siinä, että jos ihmisiä ei kiinnostaisi valtapelit ehkä sen takia, jos puhutaan valtapeleistä just sellaisena itse pelaajan hahmolleen
kokoamaan valtaa koko ajan, niin se ei välttämättä kaikista tunnu hyvältä olla sellaisessa pelissä, missä se on tapetilla. Koska niin, tosiaan näissä joissain larpeissa, joissa mä oon ollut, itse en ole oikeastaan ikinä ollut semmoinen valtapelaaja, mutta on pelannut muita valtapelaajia vastaan. Ja se on, se voi olla intimitoivaa ja se voi olla tylsääkin, jos ei niin kuin pidä siitä interaktiosta eikä pidä siitä niin kuin asenteesta, mitä näillä muilla pelaajilla saattaa olla. Et siinä mielessä se saattaa olla ehkä vähän off-putting. Mm. Joo, ihan totta. Niin tästä ihan mukavasti päästäänkin tuohon seuraavaan, mitä minä olen miettinyt etukäteen kysyä teiltä, että onko teidän mielestä peleissä hahmojen välinen epätasa-arvoisuus hyväksyttävää, ja jos on, niin mitä se voi tuoda pelikokemukselle? Taas voi ajatella sekä larppeja että pöytäpelejä. Eli jos on tilanteita, että niin kuin esimerkiksi partyn sisällä hahmoilla on epätasa-arvoisia asetelmia tai larpissa on niin kuin hahmo, jotka pystyy pompottelemaan ja komentelemaan toisia. Hetkinen nyt, Max, voit sanoa, mutta eikö meidän Pathfinderissa ole aika paljon just tällaista eriarvoisuutta meidän hahmojen välillä? Joo. Enimmäkseen sen takia, kun meillä on niin erilaisia rotuja ja se maailma on aika antirotu loppujen lopuksi. Jos sä oot joku muu kuin ihminen, niin ainakin meidän pelinjohtaja on hyvin tarkka siitä, että sit sulla on vähän vaikeampaa sillä pelissä. Joo. Eli sen takia, mutta sehän tietysti kanssa ihan oma valinta, että jos sä tahot pelata sellaisessa maailmassa toista rotua, niin. Mutta joo. Tohon liittyen myös se, että siis se, että hahmon sisällä on hierarkia tai valta-asettelua tai muuta, jos se, ainakin mun kokemuksella, mitä mä oon päässyt kokemaan, se, että se ei ole ihan selkeä semmoinen, että on joku lainalainen hierarkia olemassa siinä, vaan että se on enemmän semmoinen käsitys niistä muista hahmoista. Eli se, että jos joku hahmo kokee olevansa paljon korkeammalla ja fiksumpi tai niin paljon mahtavampi hahmo tai henkilö kuin kukaan muu tästä ryhmästä, niin se lisää tosi paljon roolipelillistä potentiaalia siihen, että siinä pystyy pallotella eestaa sitä sellaista, se luo tosi paljon semmoista niin kuin materiaalia, millä sä pystyt roolipelaamaan, jos tämmöistä on ryhmän sisällä. Kyllä, joo. Tähän vähän liittyen meillä tuli kommentti tuolla chatissa, että Gauron sanoi, että valtapelithän toisaalta on ihan hyvä tapa saada pelaajia pohtimaan sen maailman moraaliarvoja ja maailman rakennetta vähän enemmän kuin että antaisin sellaisia off-game-infona. Ja me on ihan samaa mieltä, me pelaan tällä hetkellä itse semmoisessa DD5-kampanjassa, jossa rasismi on aika iso teema ja niin kuin esimerkiksi siinä maailmassa nuo tieflingit, tai sanotaanko ei siellä maailmassa, mutta siellä niin kuin sillä alueella tieflingit on selvästi niin kuin alisteissa asemassa johtuen siitä, että oli pieniä demonisotia ja takaisinvalloitus. Tämän alueen takaisinvalloitus demoneilta ja nyt sitten on nämä niin kuin jälkeläiset, joita sieltä valloituksesta on jäänyt, niin ovat sitten vähän toisen luokan kansalaisia. Sitten on tosi kiva pelata semmoista niin kuin toisen luokan kansalaista ja miettiä, mitä se tarkoittaa siinä yhteiskunnassa. Ranjalla oli jotain vielä. Joo, siis peliporukan sisällä se riippuu sit ihan siitä pelistä ja millaista kokemusta lähtee tekemään. Siis isommissa larpeissa on vaikea ja ehkä epätarkoituksenmukaista täysin yrittää välttää epätasa-arvoa. Siis semmoista, että niinku kaikkien pitäisi olla keskenään tasan samalla statuksella olevia jotain kyläläisiä, kun taas sit jossain pienemmässä freeformissa se sitten taas riippuu siitä, että no jos ne on avaruusaluksen miehistö tai mikä ikinä, niin. Se riippuu. Pöytäpeleissä mä ehkä tekisin mahdolliseksi, että ne on tasa-arvoisia keskenään, mutta siis jos pelaajat haluaa pelata jollain muulla tavalla, niin kyllähän siitä helposti tulee sitten semmoista mielenkiintoistakin pelattavaa. Mutta ehkä pöytäpeleissä mä ylipäätään en pidä siitä, että pelaajahahmot pelaa toisiaan vastaan, jolloin se valta-epätasapaino ei ole välttämättä ongelma laisinkaan, vaan sitten voidaan käyttää sitä jonkun valtaresurssia jonkun yhteisön hyvän saavuttamiseksi. Joo,
Tuleeko sulla mieleen muuten, Tanja, jotain larpia, mikä olisi erityisesti, niin kuin, missä käsiteltäisiin tämmöisiä niin kuin, hahmojen välisiä epätasa-arvoisuuksia? Käsittääkö se, oot ollut tässä Halat Hisarissa ainakin itse? Niin, no, Halat, joo, Halat Hisar oli, niin kuin, siinä käsiteltiin käytännössä niin kuin Palestiina ja Israelin välistä konfliktia ja sitä, kuinka Palestiina on niin kuin piiritystilassa, mutta se oli siirretty fiktiiviseen Suomeen. Et siinä pelissä, se on nyt pelautettu 2 kertaa käsittääkseni, olen ollut tässä jälkimmäisessä pelautuksessa, joka oli Otavan opistolla. Niin, eli pelaajahahmot on kaikki niitä sorrettuja suomalaisia, ja sitten NPC:inä on niitä sotilashahmoja ja muita sellaisia niin kuin hahmoja, jotka edustaa sit sitä sortavaa valtaa, ja se on, oli kyllä siis niin kuin valtavan hyvin suunniteltu kokonaisuus, jossa käytännössä niin kuin tosi iso osa siitä draamasta tuli siitä sortotilanteesta, että ihmisiä saattoi kuolla tai loukkaantuu niin kuin mielenilmaisuissa, joissa sitten nämä sotilaat käytti liikaa valtaa, ihmisiä, niin kuin pelaajahahmoja kuulusteltiin ja hakattiin pahastikin, siis niin kuin leikisti siellä kuulusteluissa. Joo. Ja tavallaan se sitä sortovaltaa vastaan kamppailu oli niin kuin monelle hahmolle se pelin aika keskeinenkin sisältö. Et siinä sitä niin kuin haettiin ehkä enemmän. Se oli niin kuin tavallaan tosi semmoinen niin kuin yhteiskunnallinen tavallaan se valtarakennelma, mitä varsinaisesti tarkasteltiin. Joo. Joo, pelaajat oli sitten niin kuin opiskelijoita ja opettajia. Ja tietenkin no opiskelijoiden ja opettajien välillä oli toki myös semmoinen niin kuin valtajännite. Joo, siisti, että tuo on niin kuin tosi sisäänrakennettu tuommoinen opetuksellinen aspekti ja tuommoinen niin kuin kaiken niin kuin tämmöisen no, maailmanpoliittisen tilanteen niin kuin iholle tuominen ja se, miten se niin kuin avaa silmiä. Se on tosi, tosi mielenkiintoista, kyllä kuulostava rakennettu. En ole itse tosiaan aina osallistunut Halat Hisariin, mutta olen niin kuin seurannut vierestä, että se on kyllä jännä ilmiö. Tykkään. Joo. Tuota noin. Me ollaan nyt puhuttu vähän noista niin kuin hahmojen välistä valta-asetelmista. Me voitaisiin vaikka siirtyä sitten vähän noihin pelaajien välisiin valta-asetelmiin. Eli jos tavallaan yksi askel otetaan ulomassa siitä, että ei ole hahmojen pään sisällä, vaan pelaajien pään sisällä. Mitä te sanoisitte, mikä vaikuttaa eniten siihen tavallaan peliporukan sisäisten valta-asetelmien muodostumiseen? Eli jos ajatellaan vaikka jotain pöydän ympärillä olevaa peliporukkaa, niin onko se tavallaan teidän kokemuksen mukaan, että no on ennalta asetetut roolit, että tämä on pelinjohtaja ja nämä on ehkä niitä pelaajia, jotka on vähän aktiivisempia ja nämä on sitten ne, jotka ei oikeastaan hirveästi itse tuo mitään ja sitten tämä asetelma ei oikeastaan muutu, vai onko se pelaajien tavallaan persoonallisuus, vai onko se asiantuntijuus, kuinka hyviä ne on pelaamaan sitä peliä niin sanotusti, vai mitä mieltä? Max, sulla on käsi ylhäällä. Siis selkeätä semmoinen yleispätevä vaikuttava tekijä on just se, että no pelinjohtaja on aina pelinjohtaja. Mutta muussa peliporukassa toisille tulee luontevammin semmoinen, että on äänessä ja ottaa johtajan paikkaa kuin toisille. Ja useimmiten ne pelaajat, joille se tulee luontevammin, ottaa sen myös pelissä ja pelaa semmoisia hahmoja, jotka on vallassa. Koska semmoinen henkilö, jolle se ei tule luontevasti, useimmiten ei koe sitä mukavaksi hahmoksi pelata. Ja siinä tulee sellainen, että tietynlaiset henkilöt pelaa usein tietynlaisia hahmoja. Ja jos esimerkiksi tuntee porukan ennalta, tai jos pelaa useamman kampanjan samalla porukalla, niin se semmoinen valta-asetelma saattaa mennä aika saman kaavan mukaan joka pelissä, koska on se tietynlainen pelityyli. Sen lisäksi yksi, mikä vaikuttaa paljon, etenkin jos on jotain isompia päätöksiä tai muuta, mitä tehdään, niin silloin semmoiset pelaajat, jotka tuntee sen maailman parhaiten,
Niillä on kaikkein parhaat semmoiset, että tietoresurssit lähtee siihen johtajan paikalle. Koska semmoinen taas, joka ei tunne sitä maailmaa ennestään mitenkään, niin sen on tosi vaikea lähteä miettimään niin laajasti. Ja sen takia vaikea lähteä ottaa semmoista johtavampaa paikkaa. Mutta mut just semmoisessa perusryhmädynamiikassa, jos miettii, niin se menee aika pitkälti samalla lailla kuin mitä se menee sillä peliporukalla pelin ulkopuolella. Eli on ne tietyt henkilöt, jotka ottaa sen valta-aseman helpommin. Joo, mulla pätki vähän ääni. Mua kiinnostaisi jatkokysymys sitten, että onko tämä semmoinen asia, mitä pitäisi niin kuin ravistella, että pitäisikö niiden ihmisten, jotka ei yleensä ota hirveästi valta-asemaa, niin pitäisikö niiden yrittää sitten pyrkiä siihen kehittämään itseään ja tunkemaan itseään semmoisia asemia. Ihan tämä Lasse Mars kysyy, että hei vaan Noppatorin porukka, Noppatorisäkki toinen peliporukka. Ei, kyllä on samaa peliporukkaa, meillä on vaan vähän vajaa miehitys ja meillä on tosiaan täällä vieraana Tanja Lehto. Eli jos Tuomasta esimerkiksi etsit, niin hän on tosiaan tänään muualla. Tuomaksen tuttu nimittäin, Lasse. Mä ääni aavistuksen hiljaisella, mä koitan nostaa sitä. Nyt mun äänen pitäisi tulla aavistuksen kovemmalla. Laittakaa peukkua tai jees tai jotain. Joo, ainakin itselle kuulostaa hyvältä. En tiedä, miltä kuulostaa katsojille. Yes. Joo, mutta tosiaan, onko tämä sellainen asia, mitä niin kuin, että jos on joku pelaaja, joka ei hirveästi ota valtaa, niin pitäisikö hänen pyrkiä siihen, että hän kehittyisi tässä asiassa? Tämä on ehkä semmoinen nuorisonohjaaja vastaus myös, mutta siis kyllä ja ei. Eli pelinjohtajan, joka on kuitenkin sen ryhmän ohjaaja, niin tehtäviin kuuluu mun mielestä se, että se yrittää antaa spotlightia enemmän niille, jotka ei osaa itse ottaa sitä. Mutta kuten mä aikaisemmin totesin, niin semmoisia, että kellä se ei tule luontevasti, ei usein nauti siitä semmoisesta roolista. Ja se, mitä ihmiset roolipeleissä haluaa tehdä, on nauttia sitä pelistä edes jollain tavalla, jollain tasolla. Se, että sä opit kohtaamaan suomia pelkoja, voi olla siitä pelistä nauttimista, mutta ne haluaa löytää sen kuitenkin jollain tapaa, niin liian vahvaa painostusta ei mun mielestä pidä tehdä, mutta sellaista hienovarasta spotlightin antamista mun mielestä on hyvä tehdä sekä kanssapelaajana että pelinjohtajana. Että aika helposti kuitenkin ihmiset löytää sen oman roolinsa, mikä ne haluaa ottaa. Joo, kyllä vain. Tuo spotlightin antaminen on semmoinen asia, missä niin kuin tuntuu, että varmasti kaikki voi kehittyä jatkuvasti niin pelaajina kuin pelinjohtajinakin. Onko muilla jotakin muita vastaavia ideoita, eriäviä mielipiteitä liittyen tähän valta-asetelmien muodostumiseen pelaajien keskuudessa? Joo, no tuohon äskeiseen kysymykseen toi äskeinen vastaus oli mun mielestä tosi hyvä. Toki mä oon kanssa sosionomi aiemmalta koulutukseltani, niin mulla on vastaava tämmönen sossutäti-asenne tämmösiin. Mutta niin, että tietenkin on toi niinku spotlightin antaminen ja sitten on se, että mikä sen hahmon se niinku taustatarina ja status on. Et voihan se olla tavallaan, se voi olla merkittävä henkilö, se sun hahmo, ilman että sä oot itse koko ajan sen kanssa esillä. Ja se on tietenkin semmoinen, että niin, mutta sitten tietenkin, että jos jostakusta ei ole kiva pelata jotain tietyn tyyppistä hahmoa, niin vaikeahan sitä on pakottaa. Että sitten se on ehkä pelaajasta niin kuin paljon itsestään kiinni, että minkälaisia hakeutuu pelaamaan. Yleisesti ottaen on tietysti niin kuin pelaajalle antaisin neuvoksi, että kannattaa kokeilla erilaisia hahmoja, mutta pelinjohtajana on ehkä vaikea ja turhaa lähteä pakottaa pelaajaa tietynlaisena. Joo. Kyllä vain. Tuleeko Ronjalle vielä asioita mieleen? Onko samalla linjoilla myös? Mä oon aika lailla samoilla linjoilla. Mun mielestä Tanja ja Max on sanonut erittäin hyvin. Myös munkin ajatukset, mitä nyt
ehkä vielä jotain muuta tuosta tulee mieleen on se, että jos sulla on henkilö, joka ei ole tottunut ottamaan sitä johtajan paikkaa tai sitä spotlightia itse, mutta silti haluaa kokeilla ottaa hahmon tai tehdä hahmon, joka on korkeammassa asemassa siinä maailmassa esimerkiksi, ja sen korkeamman aseman kautta on valta-asemassa, jota ei välttämättä ehkä osaa pelata niin hyvin, niin silloin pitää pelinjohtajan tietysti, mutta myös näiden pelaajien, jotka on luonnostaan parempia pelaamaan sellaisia hahmoja, niin pitää olla varovaisia, että ne ei niin kuin astu varpaille myöskään. Yrittää niin kuin antaa se mahdollisuus, eikä vaan niin kuin ottaa sitä paikkaa, koska on niin malttamaton ehkä. Joo, kyllä. Eli me tavallaan, käsitänkö oikein, että me vähän niin kuin toivottaisiin tavallaan kaikilta pelaajilta tilannetajua ja vähän semmoista ymmärrystä, että mitä toinen pelaaja voi haluta tai tarvita siinä. Ja toisaalta sitten toivottaisiin pelaajilta semmoista niin kuin itsetuntemusta tai ainakin siihen itsetuntemukseen päin pyrkimistä, että niin tietäisi, että minkälaista hammassa nauttii. Olisiko tämä osuva? Kuulostaa hyvältä. Joo. Niin se että jos on semmoinen lisäksi pelaajille ja pelijohtajille myös, jos johdatte tai pelaatte esimerkiksi semmoisia kampanjoita, jotka tulee olla tosi lyhyitä, one-shotteja tai muuta, ja teillä on semmoisia pelaajia, jotka ei ota johtoasemaa yleensä, tai ei ota sitä vähemmän johtavaa asemaa tai muuta, niin semmoisessa pelissä kannattaa vähän enemmän vielä ehkä painostaa tai panostaa siihen, että ne ottaisi erilaisia rooleja, koska ne ei joudu kuitenkaan olemaan sen roolissa kovin pitkään, ja silloin ne pääsee kokeilemaan erilaisia rooleja, mikä saattaa taas jollekin olla semmoinen, wow, hei, tämähän on siistiä, mä haluan tehdä tätä joskus muulloinkin. Joo, ihan totta. Joo, kyllä. Tuota niin, entäs sitten, kun Mäksy sanoi tuossa aikaisemmin, että pelinjohtaja on aina pelinjohtaja, tai onko se niin, että pelinjohtaja on aina siellä niin kuin, valta-asteikolla siellä yläpäässä, pelaajat sen alla, vai onko mahdollista, että joissakin genereissä, joissakin tyyleissä se onkin ne pelaajat, jotka tavallaan hallitsee sitä tarinaa pelikokemusta enemmän? Mitä te olette mieltä? Onko aina tavallaan pelijohtaja lähtövalta? No ehkä se mun mielestä, mä en ole ainakaan vielä kertaakaan ollut pelissä, jossa pelinjohtaja ei olisi ollut niin kuin pelinjohtajan asemassa jotenkin, mutta sekin on ollut semmoinen spektra, että on niin kuin näitä pelejä, joissa pelinjohtaja on se pelinjohtaja ja pelinjohtaja tekee ne viimeiset verkset ja päättää, jos tulee esimerkiksi sääntökysymyksiä tai riita jostain, mutta on myös ollut sellaisissakin peleissä, jossa pelinjohtaja ei välttämättä ollut ihan samanlaisessa asemassa, että se on ehkä ollut enemmän semmoinen suuntaa antava, mutta ei välttämättä kuitenkaan semmoinen diktaattori tai kuningas, joka päättää sitten loppujen lopuksi, että onnistuuko joku vai eikö. Joo, eli siinä on tavallaan tasoja siinä pelinjohtajan vallassa mahdollista systeemistä riippuu. Oliko Mäksyllä joku? Niin, mutta oikeastaan ehkä lisäyksenä tuohon. Munkin kokemus on lähinnä vanhemmista pöytäroolipeleistä, joissa useimmiten pelinjohtaja on siinä Jumalan asemassa. Mm-hmm. Ja Dungeon World on se semmoinen kaikkein eniten New Age-roolipeli, mitä mä oon pelannut. Ja Dungeon Worldissa hyvänä esimerkkinä on just se, että siinä ihan sääntöjä lukien pelaajilla on tosi paljon valtaa luoda maailmaa ja luoda asioita maailmaan. Niin nykyään sitä on lähdetty hajottamaan enemmän sitä semmoista siltaa siinä pelinjohtajan ja pelaajan välillä. Ja sen lisäksi on tietenkin myös pelejä, joissa ei ole pelinjohtajaa ollenkaan, että kaikilla on vähän niin kuin se pelinjohtajan rooli. Niin kuin esimerkiksi toi Fiasko on varmaan tunnetuimpia tällaisia pelejä. Kokemukset niin kuin pöytäpelipuolella on lähinnä joko niin kuin Fiaskosta, että ei ole nimettyä pelinjohtaja, jolloin tietenkin usein joku on se, joka on lukenut sen pelin ja selittää muille säännöt ja on siinä mielessä semmoisessa ehkä ohjaavassa roolissa. Mutta sitten toisaalta määrittelyvalta siitä, että
mitä kohtauksissa on ja keitä hahmot on, niin jakautuu paljon tasaisemmin. Ja sitten taas toisaalta siihen perinteisempään pelinjohtamiseen, jos on pelinjohtaja, joka on samaan aikaan erotuomari ja käyttää suurinta osaa siitä määrittelyvallasta, että minkälainen maailma on ja mitä hahmot näkee. Ja ja ehkä just niin kuin nimenomaan niin. Niin. Oikein sanoa mitään semmoista, mikä on kivointa, että fiasko ja ylipäätään one-shotit on semmoisia, missä on kiva kokeilla juttuja, kun taas sitten niin kuin pidemmässä kampanjassa on ehkä helpompi pitää niitä lankoja enemmän omissa käsissään. Tämä on siis vaan mun kokemus, että on kuullut siitäkin, että niin kuin peliporukassa kierrätettäisiin pelijohto vastuuta, jolloin tietenkin saattaa myös tulla konflikteja siitä, että joku haluaa viedä sitä koko kampanjaa ihan eri suuntaan, jolloin joku tietty pelikerta saattaa olla muille vähän niin kuin luoda ongelmia myöhemmin, koska sit niin kuin se kampanjan suunta saattaa vaihtua välillä. Mutta niin kuin silläkin tavalla voi kierrättää. Joo, on ollut itse tämmöisessä, missä on pelijohtoja. Tämä on ihan mielenkiintoista. Nyt pätkäs siihen. Ei kuulu viimeinen lause. Kuuluuko nyt? Joo. Kuuluu? Ehkä? Kyllä. Joo. No kyllä nyt mulla pätkii kyllä kaikki muutkin. Sanoin, että olen itse tosiaan ollut tämmöisissä kampanjoissa, missä kierrätetään pelinjohtajaa, ja se vaatii vähän niin kuin tavallaan joustavuutta sitten niitä pelinjohtajilta just, että ei halua välttämättä niin kuin jokaista yksityiskohtaa siinä maailmassa luoda. Kysyin tämän kysymyksen sen takia, koska välillä mulla on ollut semmoisia pelikokemuksia, että pelinjohtaja ei ole, ei ole valmistautunut hirveästi sille, että on pyrkinyt improvisoimaan mahdollisimman paljon, ja sitten on tavallaan hyvin vapaat kädet antaa, niin kuin, mitä te haluatte tehdä, ja sitten pelaajat on se, no siellähän on se baari, mepä mennään sinne, ja sitten tavallaan kehittänyt se, että minkälainen baari siellä on, ja sitten pelinjohtaja on jossain vaiheessa, että no siellä on sitten vahvemmin kuin baarimikko, ja näet, että mun kokemus on, että on ollut sellaisia pelejä, joissa on tavallaan pelaajat tosi paljon määrätä, että siellähän on sitä, että tämä tuota, ja siellähän tapahtuu näin. Ja pelinjohtajalla on sitten ehkä ollut se viimeinen valta sitten päättää siitä maailman sisäisestä kohesiosta. Ja se on aika lailla ollut siinä. No mutta, mennään. Chatissa Ponkkimus heitti ihan mielenkiintoisen niin kuin termillisen asian, että nimikähän on pelinjohtaja. Se on niin. Pitäisiköhän sitten olla eri nimikkeitä, koska niin, sä voit nimellisesti olla pelinjohtaja, mutta käytännössä sä ehkä haluat sellaisen roolin, missä sä vaan kuvailet sitä maailmaa, eli sä oot sen maailman kuvailija, mutta ehkä vaan neuvonantaja esimerkiksi niille sun pelaajille. Mutta sekin on tietynlaista pelinjohtoa mun mielestä. Sinänsä tykkään runeessa siitä, että termi, mihin on päädytty, on game director, eli se on pelin ohjaaja, eikä niin kuin. Että siinä tavallaan niin kuin, siinä on pieni sävyero. Ja haluan myös sanoa, että kuitenkaan kyseessä ei ole pelin valtiossa esimerkiksi. Minä, että johtamista on monenlaista. Gaminkipalta tuli pelin ohjaaja, tosta mä tykkään. Joo, ja World of Darknesshan käyttää storyteller tai siis tarinankertoja nimikettä, jolla nyt tietenkin yritetään kertoa myös siitä niin kuin pelityylistä. Ylipäätään. Joskus on törmännyt sellaiseen kuin fasilitaattori, eli käytännössä henkilö, joka ohjaa ja helpottaa sitä tai mahdollistaa sitä pelaamista. Joo. Aivan totta. Mulla oli täällä vielä tämmöinen kysymys näistä pelaajien välillä. Onko teillä tullut tämmöisiä kokemuksia, joissa valta-asetelmat ei olisi vastannut ennakko-odotuksia peleissä tai ne olisi muuttunut pelin tai kampanjan aikana? Tuleeko mieleen? Oletteko tehneet kotiläksyjä? Maxwell on käsi pystyssä. Eka mietin, että ei, mutta tämä peli, mistä mä aikaisemmin mainitsin, missä me yritettiin nostaa meidän entinen kuollut tai hajonnut kuningaskuntamme ylös, niin aloitettiin kaikki samalta tasolta. Oltiin veljeksiä ja näin edespäin. Ja jossain vaiheessa, vaikka pysyttiin ryhmänä aika samalla tasolla ja se niin kuin ryhmähierarkia tai ryhmäkemiat pysyy aika samassa, mutta me nimettiin yhdestä meidän ryhmäläisestä
meidän kuningaskunnan kuningas. Eli okay. Semmoinen niin kuin laillinen hierarkia muuttui tosi vahvasti, että yksi meistä oli kuningas, mutta se ei hirveästi vaikuttanut kuitenkaan siihen ryhmädynamiikkaan. Joo, okei, okay. Ihan jännä kyllä, joo. Ehkä isoimmat semmoiset ja tosi äkkillisetkin valta-asetelman muutokset. Mulla on tullut just fiaskopeleissä, joissa kun lähdetään tosi improvisoidusta lähtöasetelmasta, niin sitten jossain vaiheessa saatat huomata, että okei, no nyt mä itse asiassa käytännössä päätän, mihin tämä peli menee, että mä vetelen näitä naruja ja muut roikkuu mukana. Tai se rooli, mihin mun hahmot jostain syystä useammin päätyy, on se, että ne on kaikkien muiden vedettävinä ja päätyy tosi kurjaan kohtaloon lopulta. Ja sellaiset pelit tietenkin, niin kuin fiasko ylipäätään, vaatii myös sellaista play to lose, tai siis semmoista pelaa hävitäkseen, tai et osaa nähdä sen hauskuuden siinä, että hahmolla menee tosi kurjasti. Että sitten jos siinä lähtee sen tyyppiseen valtapelaamiseen, että mun hahmon on pakko pärjätä, niin sitten saattaa luoda semmoisen kaikille tosi kurjan peli. Niin kuin pelaajille kurjan peli. Joo. Joo, se on ihan totta, että se niin kuin systeemi vaikuttaa tosi paljon sitten siinä, että mitkä on ne odotukset, millä lähdetään siihen liikkeelle. Joo, chatissa jotain. Siellä on suosituksia annettu puolin ja toisin. Siellä on mainostettu tuota Apocalypse Worldia, joka on tämä, josta on lähtenyt kaikki nämä muut world hackit sitten, muun muassa Dungeon World. Ja mehän voidaan laittaa siihen vaikka linkki sitten tämän videon kuvaukseen YouTubeen. Joo, sitten jos me astetaan vielä yksi askel tavallaan laajemmas, eli niin kuin peliyhteisöjen tai peliporukoiden välisiä valtasuhteita. Jos me ajatellaan, että on se yksittäin pelaaja, sillä on todennäköisesti peliporukka tai peliporukoita, jotka saattaa olla kytköksissä johonkin tämmöiseen järjestöön ja sitten järjestöt saattaa jollain tavalla olla yhteydessä sitten niin sanottuun skeneen. Miten te hahmottaisitte näiden suhteen, että kenellä tavallaan on valta, että onko sillä yksittäisellä harrastajalla ja sieltä sitten tavallaan ylöspäin sanellaan mitä halutaan, vai onko se kattojärjestöillä, josta sanellaan alaspäin, mitä te olette mieltä? Onko teillä kuinka vahvasti tämä niin kuin skene-identiteetti sitä paitsi olemassa ihmisinä? Nyt hiljenee. Voitteko meillä olisi nuppu ollut tässä? Nupulla olisi jo. Tämä oli nuppua varten tämä kysymys ajatellut. Nuppu meillä on sanoa ikää. Joo, aloitetaanpa sitten siitä, että onko teillä, niin kuin, koetteko te niin kuin, olevanne ensisijaisesti niin kuin sen oman peliporukan pelaajia vai jonkun järjestön pelaajia? Peliporukka. Mä sanoisin, että peliporukka mullakin. Joo, kyllä sitä lähestyy sen peliporukan kautta, että niin kuin nimenomaan pöytäroolipeleissä ehkä varsin, koska se sun yleisö tai se porukka on kuitenkin niin pieni, että tietyllä tavalla ei ole tarvetta ajatella kuskenee tai jotain järjestöä välttämättä, vaikka ne pelaajat olisikin sun tuttuja jonkun järjestön kautta. Joo. Mulle tuo jännä, koska itse taas ajattelen enemmän sitten itseäni tavallaan sen järjestön kautta, mihin kuulun, eli Kryo ry:n. Että meillä on toki niin kuin peliporukoita, mutta ne on niin vaihtuvia, että jotenkin meillä se on niin kuin järjestäytynyt se yhteisö, mihin koetaan kuuluvamme. Joten niin kuin minä sanoisin, että ehkä enemmänkin että valta olisi sitten niin kuin tämmöisillä pienemmillä yhdistyksillä tällä hetkellä, jotka sitten sanelee ylöspäin, että mitä pelaajat haluaa. Mulla itsellä on silleen, että mä oon aina melkein poikkeuksista pelannut pitkiä kampanjoita, vuosia kestäviä kampanjoita, niin se semmoinen peliryhmän kasaantuminen ja se dynamiikka siinä on ollut tosi vahva. Ja vaikka alusta lähtien, kun mä oon yli 10 vuotta sitten aloittanut roolipelaamisen, niin poikkeuksetta Etelä-Suomen rooli- ja strategiapeliyhdistys on se, mikä on mahdollistanut mulle ne pelit ja mitä kautta mä oon löytänyt ne. Niin joka tapauksessa se peliryhmä on aina ollut se yksi ryhmä, se mahdollistaja. Se, mikä kautta mä oon löytänyt sen ryhmän, se on ollut Esersby, mutta se itse ryhmä on kuitenkin aina ollut se, mihin mä oon kokenut kuuluvani.
niin kuin, jos miettii siinä pelissä, tai niissä, niin kuin, se, niin kuin, kun mä pelaan roolipelejä, mä koen kuuluvani siihen ryhmään. Tietysti sitten ihan eri tasolla mä koen kuuluvani Esherspyyn. Kyllä mä näkisin sen kanssa sillä lailla Esherspyn näkökulmasta, että meillä ne jäsenet ja ne pelaajat on niitä, jotka yleensä aina kertoo sitten ylemmäs, että hei, haluaisin vetää tällaisen pelin tai haluaisin pelata tällaisia lautapelejä tiloilla tai jotain tällaista. Eli jäsenet sanelee hallitukselle, että mitä he haluaa tehdä, jolloin me annetaan heidän tehdä se, eikä sillä lailla, että hallitus tekee listan peleistä, että no niin, nyt näitä vedetään tänä vuonna meidän yhdistyksessä, ja nyt te vedätte niitä, että ei se sillä lailla mene. Ja sitten se menee tietysti ylemmäs peliskeneissä mun mielestä Suomessa, että on nämä pienet yhdistykset, jotka sitten antaa toiveensa muille skeneille, eikä sillä lailla että niin kuin skene päättää, että nyt tykätään tästä, ja sitten kaikki tykkää siitä. ei. Mun mielestä se menee alhaalta ylöspäin. Joo. Ja tuossa Ronjan puheenvuorossa oli mielenkiintoinen pointti tavallaan just siitä, että kun on niin kuin harrastajayhteisö, niin usein valtaa on niillä, jotka lähtee tekemään jotain. Toki se auttaa, jos niin kuin sulla on riittävästi kontakteja tai muuta, että sulla on niin kuin, että ihmiset lähtee tekemään sun kanssa niitä. Mutta niin joku voi olla kuinka vahvasti tahansa sitä mieltä, että haluaa pelata Deddu, mutta jos kukaan ei lähde vetää sitä sille, niin sitten se on voi. Niin, valta on niin kuin aktiivisilla tai ehkä sitten tämmöisillä ulospäin suuntautuneisilla välttämättä tavallaan sillä, jolla on tekemisen meininkiä. Pätkäs ääni. Sellaisia, joilla on tekemisen meininki. Joo, siis siinä ei ollut mitään meidän miettimään, että millä termillä me kuvailisi sitten. Enkä keksiä mitään parempaakaan. Eli tavallaan valta on niinku aktiivisilla ihmisillä. Joo, aktiiveilla. Kyllä. Oikeastaan kysymys sitten teille ja myös chattiin, että koetteko te olevanne, niin kuin, koetteko te yhteenkuuluvuutta niin kuin kaikkien roolipelaajien kanssa vai onko se niin kuin oma porukka, joka on se niin kuin teidän skenenne? Onko teillä, niin kuin, kuinka laajalle se menee se, niin kuin, missä koette olevanne osasta valta-asetelua? Voinko mä aloittaa taas? Ole hyvä. Please. Siis mä koen roolipelaajien kanssa vähän samaa kuin, jos miettii, että jos jokerifani näkee jokerifanin, niin siinä on siis saman tien joku linkki. On joku yhteinen puheenaihe, joku yhteinen kiinnostuksen aihe. Niin jos mä saan tietää, että joku on roolipelaaja, niin siinä tulee se sama. Eli mulla on saman tien joku linkki siihen ihmiseen. Ja joku, mistä voi puhua pitkät pätkät ilman, että kuulostaa tosi maaniselta. Niin se on siis joo, mutta sitten samaan aikaan ei. Mä en koe sellaista, että kaikki roolipelaajat on mun kavereita tai että kaikki roolipelaajat on hyviä tyyppejä. Mutta silleen, että se on automaattinen linkki, jos tapaa jonkun ihmisen ja tietää tai saa tietää, että se on roolipelaaja. Joo. Miten muut? Mulla on kyllä oikeastaan aika sama kuin Mäksyllä. Ei voi sanoa, että kaikki roolipelaajat kuuluu mun henkilökohtaisen sisäpiiriin automaattisesti, mutta kuitenkin kun on se yhteinen tekijä, se yhteinen harrastus, niin on ainakin helpompaa tutustua näihin ihmisiin, jolloin niin. Se tekee musta tavallaan osan koko skeneä, mutta sitten niin tavallaan ei. Joo. No on se mullakin, että se on niinku semmoinen yhdistävä tekijä, ja jos joku mun tuttu ilmenee, että se on roolipelaaja, niin no sit sitä ehkä saattaa pyytää mukaan sen tyyppisiin juttuihin, jotka niinku on sen harrastuksen kannalta niinku relevantteja. Et ehkä sitten taas joissain yhteyksissä niin kuin tuntee, en mä tiedä voiko sanoa, tuntee edustavansa sitä
niin kuin harrastusyhteisöä, jos puhuu niin kuin jollekin muulle kuin roolipelaajalle roolipelaamisesta, niin sitten on semmoinen tietty niin kuin... niin. Sitä on niin kuin sen harrastuksen asialla ehkä herkästi jollain tapaa tai kokee olevansa. Antaa sille kasvot. Se on, se on kyllä ihan tuttu tuntemus myös toikin, varsinkin sen jälkeen, kun me luvettiin tekemään tätä noppatuuria, niin jollain tavalla mekin nyt ollaan osa tätä isompaa skeneä. Ehkä jonain päivänä vielä niin kuin vaikuttajina, että se mitä me sanotaan täällä julkisesti, niin varmasti jollain tavalla kilahtaa jonkun korvaan positiivisesti tai negatiivisesti. Niin nythän me tehdään oikeastaan melkein vähän pakollakin itsemme osa sitä suurempaa. Joo, kyllä. Kuten gaming kivaakin on chatissa yhteenkuuden takia tulee seurattua noppatuuriakin. Eli tavallaan väistämättä me kun me tehdään tätä, niin kuin Roni saamme olla esillä, niin voi ajatella, että meillä on jonkinlaista valtaa. Tanjalla on valtaa, koska olet, sinäkin olet aktiivi. Se on jännä juttu, mutta se on... tietenkin hienoa, että jos sillä jotakin, voi, jotakin hyvää voi niin kuin roolipeliharrastuksen. Jotain hyvää voi harrastuksen eteen tehdä tällä nopputuurilla. Jaa, mitenhän se otetaanko tökkimään? Nuppu ei ole paikalla, joten se täytyy sitten olla minä, joka aloin tökkimään. Okei, okay. Onko teillä... viimeisiä pohdintoja vallasta tai valtapeleistä tai vallankäytöstä roolipeleissä. Onko teillä vinkkejä siihen tai onko teillä ajatuksia siitä, että miten esimerkiksi roolipelaajien valta-asemaa Suomessa voisi nostaa? Miksipä ei? Tämähän on niin ihana harrastus, että miksi kaikki eivät harrastaisi tätä. Että niin monta vaikutusvaltaista pelaajaa, roolipelaajaa, kun vaan löytyy, niin hyvähän se mun mielestä on. Tällä harrastuksella on niin monta positiivista vaikutusta yhteiskuntaan mun mielestä, että sitä kannattaa, näitä ihmisiä kannattaa kuunnella. Kauran chatissa kysyy toisaalta, tarviiko sitä nostaa. Ei, voidaan myös pysyä omissa pienissä piireissämme totta kai. Mutta toisaalta se, että viimeisen 5 vuoden aikana roolipelit on taas noussut aika hyvin, ollut koko ajan nousukausi, ja samaan aikaan on tullut paljon kaikkea uutta ja siistiä, ja mitä enemmän se nousee, sitä enemmän tulee paljon kaikkea uutta ja siistiä, ja sitä enemmän tulee myös paljon kaikkea tosi huonoa ja alaluokkaista, mutta kuitenkin mitä korkeammalla roolipelit on, sitä enemmän on potentiaalisia tyyppejä, jotka voi tehdä jotain uutta ja mainiota. Niin kuin esimerkiksi jotain tämmöisiä striimin kaltaisia, mitä voisi hyvinkin olla enemmän. Nyt tökki. Etenkin tämmöisiä striimin kaltaisia, mitä voisi hyvinkin olla enemmän. Joo. Samassa kohtaa tökki, mutta uskon ymmärtänä, niin joo. Tämä on tämä kirous, joka tässä tuntuu vain avoimet. Joo, kyllä. Sitten jos haluaa, mä voisin vielä sanoa, että sit jos haluaa niitä valtapelejä pelata, kun konkreettisesti pelata siellä pöydän ääressä tai larpeessa, niin sanoisin kyllä, että kannattaa kokeilla. Siitä oppii aika paljon, varsinkin itsestään, kun kerran edes kokeilee vähän vaikutusvaltaisempaa hahmoa tai lähtee haalimaan valtaa hahmolleen. Ja mä kannustasin ehkä miettimään myös sitä, no sitä voi olla... En tiedä, onko pelissä helpompi miettiä kuin omassa elämässä, mutta ylipäätään miettiä niin kuin valtasuhteiden kautta sitä maailmaa, että millaisilla tavoilla ihmiset saa sitä niin kuin vaikutusvaltaa, jollain voi olla niin kuin aika paljon valtaa toisin ihan vaan sen takia, että se on tosi karismaattinen tyyppi ja muut ihmiset jotenkin niin kuin kunnioittaa sitä ja herkästi sitten niin kuin on samaa mieltä tai antaa semmoista niin kuin myönteistä palautetta ja jollain sit niin kuin ihan vastaavasta syystä saattaa olla vähemmän valtaa kuin mitä sen niin kuin muu osaaminen ehkä niin kuin voisi sille ansaita. Ja sitten niin kuin kaikki kouluympäristöt, kaikki ryhmät, kaikki on sellaisia, missä syntyy jonkinlainen niin kuin
valta-asetelma lähes väistämättä, ja näitä voi tuoda sit sieltä niihin peleihin, ja niitä voi tarkastella, ja niinku varsinkin nyt joku niinku kyberpunk on lähtökohtaisesti usein sellaista, että siellä on se niinku kasvoton korporaatio, jota vastaan sit ne niinku hahmot jollain tavalla tekee jotain, tai jonka palveluksessa ne hahmot tekee jotain, että niin kuin valta on tosi monella tavalla läsnä niin kuin elämässä ja peleissä, ja että siitä on hyötyä tulla tietoiseksi. Voi olla myös tosi ahdistavaa tulla siitä tietoiseksi, mutta... Erittäin arvokas pointti. Oliko Ronia käsi pystyssä vielä vai näinkö väärin? Ei ollut. Ei, joo. Joo, ihan totta. Ja tuo varsinkin varmasti pelinjohtajille kannattaa, niin kuin sanoit, niin miettiä niitä sen nimenomaisen maailmanvalta-asetta. Sitä, miten muuttaa maailmaa siellä. Joo. Eiköhän me aleta pyöräyttämään tämä. Tämä on, valta on vaikea aihe, ainakin mulle. Sanotaanko, että mun mielestä tämä on ehkä ollut haastavin näistä aiheista, mitä meillä tällä hetkellä, tai tähän mennessä on puhuttu ajankohtaisessa D6:ssa, joten kiitos vain Tanja, kun tulit keskustelumme tasoa nostamaan. Ei. Joo. Kiitos tosiaan katsojille eläväistä kommenteista. Meillä on aika mukavasti näitä kommentteja tuolla, chatti paukkui jatkuvasti. Ronja ja Mäksy, kiitoksia, että tulitte paikalle, ja kiitämme jälleen Esirspyä siitä, että meillä on tämä mahdollisuus valtaamme käyttää. Noppatuurin Dungeon World-peli jatkuu ensi sunnuntaina 4. helmikuuta. Kello 17 tällä samaa Twitch-kanavalla. Ja se onkin Ronian nimipäivä näin. Pitäisikö meillä olla jotain spesiaalia ohjelmaa, en tiedä. Joo. Muistakaa meidän somet, eli Twitter ja Facebook, Instagram ja YouTube, johon tämäkin lähetys tulee aikanaan päätymään. Ja tämäkin lähetys on seuraavat 2 viikkoa katsottavissa myös Twitchissä, jos ette nähneet sitä alusta asti. Kiitos vielä kerran seurastanne, ja nyt äkkiä Matti Myöhäisetkin äänestämään. Minä kuulun heihin, minä en ole vielä äänestänyt. Ai, äkkiä, hip. Minä kävin äänestämässä tänään. Hyvä. Moi. Moi. Moikka moi.